Joo, pientä tilannepäivitystä täältä tien päältä tai jotenkin. Ihan vaan pyörälenkillä oli ja en mä tiedä. Joo, en tiedä kyllä niinku mitä vittua, mutta niinku kävi tämmöstä. Kumi meni tyhjäksi yhtäkkiä. Mitä vittua siis? Miten voi olla mahdollista? Siis yhtäkkiä vaan menee kumi tyhjäksi. Niinku en käsitä niinku jotain ihmeestä tässä on tapahtunut niinku. En tiedä. En tiedä kun mä pääsin vähän sladissakin vetää siitä kävi pikku sladi tehdä, niin en tiedä olisiko siinä jotenkin mennyt vai mitä ihmettä, mut niinku se oli kyllä ihan täynnä ja kunnossa ja tälleen, niin se vaan on nyt tyhjä. En tiedä, ei voi muuta sanoa kuin että vituttaa ihan saatanasti.